Mulla on tässä videossa vain yksi tehtävä, ja se tehtävä on löytää aitoa rakkautta. Onko sitä mahdollista löytää? Tervetuloa Sims 4. Mutta ennen kuin me mennään rakentelemaan meidän hahmolle tulevaisuutta, niin mä haluan näyttää, mitä me ollaan saatu rakennettua täällä. Koska tämän videon kaupallinen yhteistyökumppani Philips Hue on valaissut meidän arkea. Omassa kodissa kuitenkin todella suurta roolia ajaa tunnelma ja tunnelman luonti. Me ollaan Philipsin kanssa tehty nyt niin kuin useamman vuoden ajan yhteistyötä ja pikkuhiljaa alkanut täyttymäänkin tämä huusholli Philips Hue-valoista. Nämä on parhaat älyvalot, mitä mä tiedän, koska en muita tiedä. Mun työhuoneen lisäksi, joka on siis täynnä niitä Philips Hue-valoja, niin näitä valoja löytyy myös niin kuin olohuoneesta, näitä löytyy keittiöstä, makuuhuoneesta. Ja myöskin tuoreempana Philips Hue-valona meillä on tänne olohuoneeseen tullut tämä Gradient Signe lattiavalaisin. Mä sanoisin, että ehkä isoimpia plussia näissä valoissa on se niinku helppokäyttöisyys. Se, että niinku, jos hommaa uuden valon, niin se saa tosi helposti linkitettyä appiin. Ei siinä mene montaa sekuntia. Sen jälkeen siellä appissa pystyy niinku luomaan huoneita, valoryhmiä, valaisin asetuksia, kaikki oman mielen mukaan. Todella iso plussa on kanssa siinä, koska esim. Heti aamulla, varsinkin näin pimeää vuoden aikaa, niin ei tarvitse räväyttää niitä valoja päälle saman tien kerralla. Vaan huone voi olla himmeempi. Ja myöskin nämä tunnelmavalot on illalla kanssa tosi kiva. Että antaa mielen rauhoittua ja valoja himmentyä ja se unikin saattaa tulla helpommin. Joten kiitoksia Philips Hue valoista sekä tästä vuosien yhteistyöstä. Mennään takaisin etsimään erilaista rakkautta. Uusi rakkauden täyteinen tarina. New game. Tää on yksi ja huvittavimpia asioita niin kuin luoda hahmo videopeleissä. Ei ole koskaan mitään muuta parempaa. Hello, my name is... Meillä on tässä vain yksi ainoa sääntö, että Konsta Hakkaraisen muistoon ei kosketa. Hanski Kokkarainen. Change pronouns. Oh my god. Tänä hahmon pronounsit on sensei kautta sensei. Febenelovo. Siis mä ajattelin, että täällä on niinku sata kieli, tämmönen kunno, et hyvin kaunis semmonen linnun laulu sirpattaa menemään, mutta... Harskulsmiba, huh? Ei se oo sitä. Ehkä mä käytän melodisuutta hurmatakseni. Buena Lex, Ororba! Kävelletyyli myös kertoo ihmisestä paljon. Noin hurmaavimmat kulmakarot, mitä mä oon koskaan nähnyt. Mä otetaan tää. Tätä kävelletyyliä ei voi vastustaa. Tästä tulee varmaan musikaalinen kaveri. Jotenkin musta tuntuu siltä. Ei, mut rakkauden asialla. Love. Musiikki on tärkeässä osassa elämää tälle. Ai, minkälainen musiikki? No mikä muukaan kuin joku latinopoppi. Oh jees. Saa vähän lantion vatkaamaan. Mut sitten romanttinen musiikki ei toimi lainkaan. Tää on niinku imelä. Jos se taas lähtee joku puuhapeteen tunnari soimaan, niin se sytyttää kyllä jostain syystä. Oi hyvänen aika. Tehänkö me tästä jotenkin... haasteellista. Tää on nähtävästi myös tämmönen social experiment, että niinku välttämättä se rakkauden löytyminenkään ei niinkään katso ulkonäköä. Minkä takia täällä on... Miksi? Millä tavalla nää on hiukset? Miks tästä tulee tällainen? Ei hyvänä aika. Mä nähtävästi tykkään pelaa tätä peliä vähän hardcore-moodilla. Miten mä löydän rakkauden? Hampaat, ei älä avaa suuta. Sellaiset hattivatit sieltä. Hanski on katujen kasvatti. Tää on se tyyppi, kenen ruokakulholle sä et tunkeile. Ja mitäs tyylejä täällä on? Oh my god. Joo, ei kyllä me lähdetään revittelemään. Me lähdetään etsiä jotain omaa tyyliä. Mikä tää on? Mikä vaate tää on? Oi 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 oi, mikä outfit. Hanskia ei sitä kiinnosta, mitä sillä on päällä. Se on kaikki kiinni persoonallisuudesta. Ei hyvänen aika, sä nyt näytät siltä, että niinku jopa taikamattokin jättäis sut. Jotkut kengät vielä, jotkut niinku sievin kupparit. Jos haluat nähdä lisää Hanskin seikkailuja, jätä tällä videolla tykkäys ja tilaa kanava. Täällä on niin paljon näitä maailmoja nyt, minne voidaan mennä. Onks tää joku maatila? Mä oon jo sille morsian. Täällä päästään tänne kylän ytimeen, sit löytyy vähän tommosta niinku maaseutualuetta. Ja sit löytyy myös aivan syrjäseutua, joku tommonen niinku pieni mökki tuolla keskellä ei mitään. Ehkä mä oon houkuttaa nyt tää alue täällä. Me voitais tohon ostaa tontti ja rakentaa talo. Ja täällä me ollaan. Hetkinen. Mä katson täällä kissalta. Kettuja. Go here. Käy tutustumassa kettuihin. Got
Se lähti karkuun. Noin, laitetaan seiniä pystyyn siihen. Tehdään tommonen pieni kuisti kautta sisäänkäynti. Joku tommonen todella romanttisen näköinen ovi tuohon. Ehkä tollanen pikkumökki. Ja tää on kyllä sellainen rakkauden huusholli, että tää vaatii muutaman savupiipun tänne. Ei yhtä, ei kahta, kolme. Sisältä puskee niin paljon lämpöä, että se on hyvä saada jotain hormien kautta ulos. Sitten laitetaan vielä joku tollanen kyltti tohon katolle. Noin. Siinä lukee Love Me Long Time. Hei, mehän lähdetään sisustelemaan tätä seuraavaksi. Huonekaluja. Ensimmäisenä totta kai sänky. Sänkyy pitää panostaa. Nää on se, mitä Hanski tuo kaikki ensitreffeille. Tää on ehkä paras vaihtoehto. Tää näyttää olevan jykevää materiaalia. Pitää olla, tiettäkö, tällaiset tukevat sängyn päädyt, mistä saa niinku hyvän tukevan otteen. Et pääsee helposti ylös aamulla, kun herää. Oo, täällä on kattovalaisimia. Tää on valaisee koko. Ei hyvän aika. Joo, tarvitaan vähän tunnelmavaloa. Siis täällä on mahdollista saada kuuma lähde, joka mahtuu täydellisesti meidän asuntoon. Mä nyt haen sitä romanttisuutta tänne. Vähän ruusun terälehtiä tuohon. Ehkä surullisin punainen matto tuohon, jota pitkin voi kulkea kohti toimintakohtausta. Sittenhän me tarvitaan tänne vielä keittiökalusteet. 5 000 saisiko kaikki? Sieltä jääkaappi. Tarvitaan uuni, liesituuletin. Tarvitaan kahvin keitin, kun on espressokone sinne. Tohon voidaan laittaa snäkkiautomaatti. Ja mä voin sanoa, mä oon käyttänyt rahani hyvin. Täällä tuli naapureita! Cecilia ja Rahmi. Welcome to the neighborhood. Kysyt heti niinku mun elantoon. On mulla rahaa. Kuka tänne tuli nyt kukkoilemaan? Thomas? Hetkinen, Watson. Watson, te tulitte tänne vaan... Tulitte tänne syömään kakkuja! Toivottavasti se ei ole myrkytettyä, Thomas. Mä olisin hyvin vihainen, jos on myrkytetty kakku. Hope you like the fruitcake. It's a family heirloom. Katsotaan, miten maistuu. Ai onko se hyvä? Niin. Tykkää vähän enemmän tosta tonnikalasta. Kato, roihuvaa rakkautta. Sitä mä etsin. Romance? Flirttaillaan vähän. Pickup line. Suoraan asiaan. Älä nyt lähde... Älä nouse vielä. Kerro se sun pickup line. Tää on nyt todella kiusallinen hiljaisuus. Älä sano, että se hiljaisuus on sun pickup line. Nyt se Thomas tulee tuolta. Totta kai hän tulee puhumaan itsestä. Älä viitti! Ette ala vääntää kättä. Piti flirttailla. Pickup line. Tähän väliin nopeasti. Älä! Sinä! Thomas? Send home. Shushu! Ai nyt te juorutte musta vai? Minkä takia imuri tuli puheeksi mun jälkeen? Oho! Oho! Tässä voi kehittyä jotain nyt. Hetkinen! Kiss hands! Ja sitten hänelle kerrotaan oikein likainen vitsi sen jälkeen. Hanski tulee sieltä. Oho! Hänelle tuli tyynyn tarve ja hän lähtee raketin lailla kotiin. Oota! Mun piti kertoa se likainen vitsi! Kai mä jää vaan syömään sitten tätä... hedelmäkakkua tänne. Alkaako olemaan vessan tarve? Onneksi sitä yksityisyyttä löytyy täällä. Noin. Mulla ei muuten lavuaari. Missä sä peset kädet? Bro! Wash hands! Miks mä voi? Plumbing doesn't work off the grid. No mitä? Skinny dip. Äkkiä kuumaan lähtiäseen. Voit kuurata itses puhtaaksi siellä. Change into nude. Noni. Vaihappa ne vaatteet, noin. Joko nyt? Skinny dip. Pitääkö tota sänkyä siirtää vähän, että se niinku mahtuu menemään tosta tonne? Onko se sänky edes? Siirretään sitä... Näin. Olisiko se nyt parempi? Skinny dip. Noni! Nyt se menee sinne! Tää on loistava paikka rentoutua. Vajota niihin ajatuksiin. Ajatella mitä haluaa elämältään. Rakkaus. Monni. Yhteinen tulevaisuus. Mä en tietenkään pyytänyt kenenkään puhelinnumeroa.
lähetä tekstiviesti. Ai, täällä on niiden numerot. Cecilia, lähetetäänpä sille tekstiviesti. Mistä sen puhelime otti? Onko sulla siellä alhaalla tasku, mistä mä en tiedä? Take selfie. Emmette. Oh. Oh my god. Mikä tää pose? Täs meikä, tulkaa käymään mun kuumalla lähteellä. Snap. Kuva otettu. Ja hän on tyytyväinen, se on tärkeintä. Ai, täällä on useampi outfit. Oho, täältä saa oikeesti tämmöstä juhlavaakin päälle. Damn! Voitko kerätä ne tiskit, niinku viedä ne vaikka throw away. A trash can or sink is required. No mikä tämä täällä sitten on? Mä voin heittää mun astioita täällä pois. Ne vaan kerääntyy tänne. Tää joka kerta ottaa uuden lautasen. Tää on niin surullista. Sun ainoa ruoka, mitä sulla on, niin on toisen tuoma hedelmäkakku. Videopuhelu. Rahmille. Minkä takia se on muuttunut siniseksi? Mistä te höpöttelette? Huonosta yhteydestä. Ja et meidän tarinaa vielä kirjoittamatta. Ja... Hanskin doesn't have a job. Tiedetään. Ehkä mä luovun tästä mun snäkkiautomaatista. Mä saan siitä vähän rahaa takaisin. 1200. Ja sit mä en ymmärrä, mikä tällä on pointti. Jos mä otan tommosen kakkadoodledoo, myydään toi taso pois. Otetaan sinne kakkadoodledoo. Se on tyylikäs. Ja jos tohon ei voi viedä tiskejä. Clean up! Yes! Hän näyttää kyllä kiltämättä vähän tarjoilijalta tällä hetkellä. Kissaravintolan tarjoilijalta. Ja sit unille. Seuraavaan päivään. Tule nyt nukkumaan sieltä! Se ei voi kävellä sinne. Minkä tak... Se lamppu. Tää lamppu on liikaa. Mä vähän arvelinkin. Kuinkahan pitkään tää hanski nukkuu? Kello tulee jo 8. Okei. Okay. 8:30. Ja hänellä on epämukava olo. Okei, okay, mitä tänään on niinku vuorossa? Onks tänään mitään? Mikä päivä tänään? Maanantai. Tuolla kun eventti. Tuolla voi tavata julkiksen. 10:00 eteenpäin. Pitää hemmettiä. Hanski eka meet and greet. Nyt on laitettava parasta päälle. Ei sitä tiedä, jos sieltäkin jonosta voisit löytää ehkä kenties sen oikean. Outfits. Change outfit. Parasta päälle. Okei, okay, kello tulee 10:00. Mitä sä nyt aloit tekemään? Joo, tää tiedä mitään huolta noista vatsalihaksista, kato. Haha, niin boy. Täälläkö on mahdollista tavata julkis? Oh my god, oh my god, oh my god! Nimmari! Mitähän tykkää, jos mä varastan shown? Mä voin harjoitella kitaransoittoa tuolla. Okei, okay, ehkä toi ei oo sun juttu. Mitäs laulaminen? Sä tulit heittämään mulle hemmetti! Näytäkö mä kodittomalta? Kieltämättä kyllä mä... Mä varastan valokeilla, mutta tää valokeilla ei oo hirveen kirkas tällä hetkellä. Mä saan rahaa! Joku pyörty. Hanskilla on sellainen vaikutus. Ruoka! Nyt mä voin ostaa jotain. Kalaa ja kulhollinen vettä, kiitos. Nyt mennään rohkealla peliliikkeellä. Oo, miksi tää oli tommonen niinku säälivä? First kiss? Ei oo, nyt tää on vähän tungettelevaa jo. Mennään hemmetti kylpyhuoneeseen sen kanssa. Nyt. Ja tää eventti on nyt ohi. Meidän meet and greet on ohi. Meet, kiss and greet. Oh! Hän kyllä silmäili aika lailla. Mä tiedän, että hanskissa riittää purtavaa niin sanotusti. Täytyy ne verkot heittää isosti vesille. Esittäydytään. Oot sä banaaninkuori, kun oot noin lipevä ja liukas.
Kysytään, onko hän sinkku. Ei ihan oikeesti, näillä on aivan pakosti nyt jotain. Näyttääks tuolla kulmakarva? Zoe on sinkku. Well, well, well. Aika heittää semmonen pick-up line. Oot sä tollanen kirjapino, kun mä haluaisin kasata sut muuta. No kuka tänne nyt tulee? Älä tuu keskeyttää. Nila Munch. Flirty introduction. Hello, hello! Oi. Ei tuu pakkeja kuule keneltäkään. Flirty introduction. Mikä tää oli? Joffrey Maakrapu. Land crab. Ei hyvänä aika. Hanski vetää puoleensa kaikki. Täällä on kiireisempää kuin mä koskaan ajattelinkaan. Mä en pysy ite mukana tässä. Tää kuuma lähde ei sittenkään oikein toimi. Tää hanski ei pysty peseytymään siinä. Kyllä se on otettava pois tää kuuma lähde. Tänne on tilalle tehtävä suihku. Miten niin mä en voi mennä suihkuun? Mitä varten toi sitten on? Ja sä oot todellakin suihku tarpeessa, Hanski. Antakaa suihku, missä mä voin käydä. Voinko mä käydä... Miks etä voi käydä suihkussa? Mitä sä nyt teet? Hetkinen! Cecilia is wondering if I want to go over to her house and hang out. Onko nää treffit? Voisitko nyt liittyä Cecilian seuraan tänne kattomaan saippua-operaa? Make a move! Oh! Kato. Tää on nyt iso steppi. Hanski tekee peliliikkeen. Ai saakeli, miten kiusallista. Eikä! Ask on a date. Lähetäänkö me dateille? Miten Cecilia vastaa tähän todella isoon pyyntöön? Se ja kaikki muu selviää ensi jaksossa. Sensei 2.0, parempaa versiä ei voi olla. Sensei 2.0, pelkut.fi kautta.